Terve! Minä olen Hyde ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa käsitellään Jorma Sarvanto nimistä suomalaista hävittäjälentäjää. Hän palveli Suomen armeijaa talvi- että jatkosodassa. Nauttikaa toki videon parissa ja eiköhän me aleta katselemaan sitten videota. Jorma Kalevi Sarvanto syntyi elokuussa 22. päivä 1912 Turussa Karlen ja Amandan omaa sukua Gustafssonin Sarvannon perheeseen. Sarvanto tähtäsi sotilasuralle ja valmistui ylioppilaaksi Turun lyseosta vuonna 1933. Hän astui palvelukseen Porin rykmenttiin. Hän suoritti ilmavoimien reserviupseerikurssin vuonna 1934 ja 1935 välillä. Sarvanto valmistui vuonna 1937 ilmavoimien 19 kadettikurssilta kurssinsa priimuksena. Hän palveli vänrikkinä ensin lentoasema 1 ja myöhemmin lentorykmentti 4 lentävässä henkilökunnassa, lentäen muun muassa Bristol Bulldog-hävittäjillä sekä Bristol Blenheim-pommikoneilla tähystäjänä. Tässä näkyi peräkkäin 2 edellistä mainittua lentokonetta. Sarvannon pyytämä siirto hävittäjälaivueeseen toteutui 29. huhtikuuta 1939, kun hänet siirrettiin. Hän pääsi lentämään Fokker DXXI-koneilla varustettuna lentolaivue 24, jossa hänet ylennettiin luutnantiksi. Sarvanto palveli talvisodan syttyessä lentolaivue 24 lennessä lentuessa. Hän saavutti ensimmäiset ilmavoittonsa 23. joulukuuta ampumalla alas 2 SB-20 pommikonetta. Kuvassa näkyy nyt vastaavanlaisia SB-2 pommikoneita. Ne olivat neuvostoliittolaisvalmisteisia. Talvisodan taisteluista seuranneen maailman tietoisuuteen Sarvanto nousi loppiaisena 1940. Hänet hälytettiin torjuntalennolle tavoittamaan Kuopiota pommittanutta 8 koneista DB-3-muodostelmaa, joista hän ampui 4 minuutin kuluessa 6 konetta alas, käyttäen kaikki 2000 konekivärin patruunaansa. Sarvanto ampui näitä kyseisiä koneita, mitkä on tässä kuvassa. Myös Sarvannon omaan koneeseen tuli 23 venäläisten konekiväärien tekemää luodin reikää. Ensimmäisen sekä viimeisen Isjussin koneen oli ampunut alas lentäjätoveri luutnantti P.E. Sovelius. Sarvanto saavutti talvisodan loppuun mennessä 12 ilmavoittoa. Sarvannon talvisodan aikaisten ansioiden perusteella hänelle myönnettiin Suomen vapauden risti. Hänelle ehdotettiin takautuvasti Mannerheim-ristiä, mutta talvisodan ansioista ehdotettuja nimityksiä ei lopulta jaettu kenellekään. Jatkosodan aikana Sarvanto palveli edelleen laivue 24:ssa, jonka kalustona oli nyt Prefster-hävittäjät. Kakkoslentueen varapäällikkönä hän saavutti sodan alussa 2 ilmavoittoa, kunnes hänet siirrettiin kapteeniksi ylennettynä ilmavoimien esikuntaan. Tämän jälkeen hän toimi vuoden 1942 toukokuusta elokuuhun koelaivueen päällikkönä, jonka jälkeen seurasi komennus yhteysupseeriksi saksalaiseen Luftwaffen kommando 1. 16. tammikuuta
1943 hänet siirrettiin takaisin laivue 24:ään lentävään henkilökuntaan ensimmäisen lentueen päälliköksi. Sarvanto saavutti vielä 2 ilmavoittoa, jotka nostivat hänen ilmavoittojensa määrän 16. 9. heinäkuuta 1943 tullut uusi komennus vei Sarvannon ensin kadettikouluun ilma sotaosaston johtoon ja sen jälkeen täydennyslentolaivue 35 lentueen päälliköksi kesäkuussa 1944. Sodan jälkeen Sarvanto jatkoi ilmavoimien palveluksessa muun muassa lentorykmentissä 2 ja 3 sekä hävittäjälentolaivueessa 21. komentajana. Vuosina 1954 ja 1958 Sarvanto toimi sotilasasiamiehenä Lontoossa. Hän palveli Lontoosta palattuaan vielä Karjalan lennostossa komentajana vuodesta 1958 vuoteen 1960, jolloin hän erosi ilmavoimista omasta pyynnöstään. Sen jälkeen hän toimi Pohjoismaiden Yhdyspankin pankinjohtajana Inkeroisissa. Jorma Sarvanto kuoli 16. lokakuuta 1963 51-vuotiaana. Sarvannolla oli kaiken kaikkiaan yhteensä 251 sotalentoa. Mutta tällainen oli tämänkertainen video. Toivottavasti tykkäsit, ja jos tykkäsit, niin painahan sitä tykkäysnappia. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaisitko minun kanavani, tukisit samalla minun YouTube-toimintaani. Ja jos olet jo tilannut kanavani, tuhannet kiitokset siitä. Jatketaan taas uusien videoiden merkeissä, ja Hyde kiittää ja kuittaa. Se on morjens!